Ilomäki, mutta hän ei pääse kiekkoon käsiksi ainakaan vielä. Laine. Uudelleen Laine. Maaliahne Nuorukainen. Sitten Lukka kulmaukseen vääntämään kiekosta. Siinä oli Mankisen laukauksen peitto välissä. Tappara pystyy nyt pelaamaan pitkää hyökkäystä. Laine. Maalipörssin jaetulla kärkipaikalla viime keväänä 18-vuotiaiden MM-kisoissa Patrik Laine oli yhdessä Yhdysvaltain 2 minuuttia. Se ylivoima tuotti Kalpalle maalin, mutta aiheutti myöskin sen, että Mikkola on pois pelistä ja nyt siellä on sitten nelosketjuun Topi Piipponen otettu mukaan ja Antti Halonen palaa takaisin puolustajan paikalle, joten olikohan 2 vaihtoa. Halonen ehti tuossa nelossentterinä pelata nyt jälleen tutulla puolustajan paikalla. Riikola. Lukka nopeasti eteenpäin Mankiselle. Mankinen joutuu kuitenkin Kalpalta sisään. Ilomäen 3 puolestaan Tapparalta. Laine. Keränen pyörähtää kutyy. Timonen. Ilomäki. Sitten tulee Patrik Laine. Ja alkaa kikka siihen ja vääntää itsensä maalipaikkaa tyylikkäästi, mutta ihan se viimeinen silaus jäi puuttumaan. Oli joukkueensa peliaika 1 lauantai-kamppailussa Oulussa yli 23,5 minuuttia. Se oli yli 2 minuuttia enemmän kuin seuraavalla ja vastuuta on kyllä runsaasti luvassa tässäkin kamppailussa. Kiekko maali taakse, siellä on Davis. Hän kuitenkin menettää. Peltola. Peltolan harhautukset ovat vähän liian vaikeita miehelle itselleen, niin hän menee lopulta nurin. Ilomäki pystyy pitämään vielä hetkellisesti kiekon keskikaistalta Kinnusta, mutta syöttö ei mene perille. Joni Nikko, jonka viime kausi meni loukkaantumisten takia aivan pipariksi ja mies päätti sitten siirtyä Lukosta tänne Kuopioon ja Kalpan riveihin. Kalpalle tulossa illan ensimmäinen rangaistus. Elorinne rauhoittaa hyökkäysalueella tilanteen. Tappara maali on tyhjänä, 6 kenttäpelaajaa kaukalossa. Mutta tämä vuotta pois Ruotsissa ja Pohjois-Amerikassa. Laine, Haapala, Lajunen, Järvinen hyökkääjät. Ainoa puolustaja Teemu Aalto tässä Tapparan ylivoimakoostumuksessa. Kalpa pääsee kuitenkin hyökkäyksen poikasta alivoimalla rakentamaan ja siellä olisi Keränen hyvin mukana. Hieman tulee luistimiin tuo syöttö, Keränen ei pääse laukomaan, mutta sekunteja kuluu pois, puoli minuuttia hetkisen kuluttua ja rangaistusta. Vennervinen tulee tilanteeseen, Davis vetää hänet nurin. Kiekko pysyy Tapparan hyökkäysalueella. Lajunen lähtee, mutta sen pystyy Kilpeläinen torjumaan. Aallolle viivaan, kiekkoa tavoittaa. Sotkamon mestaruusputki ja Nälkämaan laulu poikki, se selviää lauantaina. Davis. Davisin harhautukset eivät kuitenkaan pure. Lauritseen tulee rännistä vastaan, keskikaistalla olisi parikin keltapaitaa. Mikkola. Davis. Laineen laukaus lähtee terävästi ja kiekko jää sinne vielä pyörimään hyökkäysalueelle. Plastino pelaa maalin taakse, jälleen Laine. Kikkailee itsensä ahtaasta tilanteesta ja kyllä niin sanottua takavasara ohjausta yritti jo Tapparan Haapala. Pelaa kiekon päätyy ja näin Tappara lähtee kontrollin lähdöllä liikenteeseen. Sillä on vielä reilu minuutti ylivoimaa jäljellä. Laine purjehtii hyökkäysalueelle ja laukoo Lajunen aloituksessa, Rissaselle voitto. Purkukiekko Jokelan lavasta ei tule kuitenkaan keskialueen puolelle. Ilves johtaa Mässiä vastaan nyt jo 3-1. Tappara kasaa uudelleen rivinsä. Lukko on tasoittanut Espoossa. Jokela häärii siellä jälleen
Purkukiekko miehenä. Huitaisee sen kuitenkin. Yritystä tulee. Sitten lähtee Tappara. Laine vastaa Riikola. Ja Laine vääntää itsensä sinne kulmaan ensimmäisenä. Kiekon ottaa jatkotilanteessa kuitenkin Rissanen, joka pelaa sen nopeasti kohti Kerästä. Keräys on mallia, toivotaan, mutta hybridi pitkä pelastaa ja nyt on paikka Laineella, hän ei osu kiekkoon. Riikola purku rännin kautta keskialueelta, ampuu päin ensimmäistä miestä, joka on Tappara kapteeni Jukka Peltola. Aalto. Ja sitten jälleen Patrik Laine. Peltola. Aalto, puolen vaihto. Saravo. Laine. Hänen syöttönsä Saravolle pyörähtää kuitenkin keskialueen puolessa siis kiinni. Pystyavaus Davis. Lauritseen. Tappara saa kuitenkin painetta purettua keskialueen puolelle. Mikkola. Jokela. Nyt ei tahdo Tappara päästä millään kiekkoon käsiksi, kun Kalpa saa nyt tämän tutun kiekottelunsa käyntiin. Ruohomaa. Mikkola. Jokelan kimppuun polkee Lajunen. Keskialueella mennään sitten. Nuutinen törkkii kiekon päätyyn. Bengtsson menee sinne ensimmäisenä. Vastassa on Bonsakseen. Timonen ei saa oikein pelattua kiekkoa hyökkäysalueelle ja näin Tappara tulee vielä ainakin yhden kerran. Laine pelaa keskikaistalle, syöttö ei tavoita omia. Ja näin on toinen erä paketissa. Kankaanperä nopealla syötöllä eteenpäin. Peltola. Kiekko hyökkäysalueelle. Siellä on Bengtsson ensimmäisenä. Nuutinen. Elorinne. Tämä ei löydy, mutta Kankaanperä saa pidettyä kiekon hyökkäysalueella. Ruohomaa. Patrik Laine menee häntä varjostamaan, mutta ei paina kuitenkaan sinne syvälle asti karvauspuuhiin. Kankaanperä. SM-liigan kaikkien aikojen jäähypörssin ylivoimainen ykkönen. Ohitti Pasi Peltosen jo pari vuotta sitten. 1694 minuuttia on Kankaanperä jäähypenkkiä kuluttanut. Ja nykyisistä liigapelaajista lähimpänä häntä on toinen entinen Jyväskylän mies Jyri Marttinen. Yli 700 minuuttia perässä. Jos se nyt mikään saavutus tai tavoiteltava asia sitten on. Pystyavauksella Rauhalaa tavoitellaan, tästä ei tule pitkää. Ottuva kaveri terävästi lähtee jälleen rannelaukaus, mutta vähän hehtaari pyssyllä. Jokela. Jälkimmäiselle puoliskolleen kolmas erä on kääntynyt. Rauhallisesti Tappara nyt liikenteeseen lähtee. Aallon pystyavaus. Keskikaistalta löytyy omia ja sitten on paikka Laineella, mutta Rysty nosto ohi maalin. Peltola painii kiekon takaisin Tapparalle. Ruohomaa nopeasti lähtee nyt Kalpan vastaiskuun. Bengtsson syöttää kiekon suoraan Aallon lapaan. Aalto nostaa keskialueelle roikkukiekon. Lyytinen. Hyökkäys siniselle, Kalpan meno nyt tyrehtyy. Tappara rauhoittaa jälleen oman maalin taakse. Kyllä ollut alkukauden hienoin veivi, mutta eipä mennyt perille. Näin tulee jälleen Tappara. Aalto, nyt olisi Aallolla tilaa, mutta ei ole maskia. Laine. Puolen vaihto. Kiekko pomppii, mutta pomppii lopulta Teemu Aallolle. Laukaus ei kuitenkaan lähde. Järvinen. Lajunen. Uudelleen Järvinen.
Laineen lämäri tällä kertaa. Nyt ei lähdetty ranteella laukomaan. Tuo kuitenkin reilusti yli. Haapala nappaa kiekon. Järvinen. Lajunen päivystää maalin edessä. Laine. Aalto. Nyt on vetistä meininkiä. Edelleen Laine, mutta hukkaa kiekko sitten Haloselle, joka pääsee tuomaan sen hyökkäysalueelle asti. Ja sinne vain Halonen painaa poikkeuksellisesti hyökkääjä paikallinen. 9 kautta SHL:ssä hän on pelannut. Vankisen laukaus, se paukkuu kuitenkin päätylaudoitukseen. Keränen. Puolen vaihto on hyvä. Sitten lähtee ruohomaan pommia, ohjuriakin on tarjolla. Noronen ei tiedä missä on kiekko, mutta pystyy kuitenkin. Sitten Laine. Vesimiehet siinä keskenään kiekottelevat. Maalin edessä Lajunen, hän ei saa kuitenkaan syöttöä kiinni. Laine pelaa päätyyn, Lajunen. Blues johtaa nyt Lukkoa vastaan 3-2. Siellä on peli kääntynyt nopeasti, Laine pommittaa, mutta ohi menee. Aalto. Järvinen. Lajunen päivystää edelleen tuolla maalin edessä. Järvinen. Laine, mutta tämä syöttö pyörii keskialueen puolelle ja näin Tappara joutuu purkamaan paitsio. Laineen kiemurat, rannelaukaus lähtee, paukkuu kuitenkin plekseihin. Savinainen tulee rännistä vastaan. Laine on edellisestä ylivoimaporukasta vielä kaukalossa, kuten myöskin Järvinen. Niillä on myöskin Teemu Aalto, eli yhden pelaajan siinä Tappara vaihtoi, kun Laine tulittaa ja pommittaa ja sitten ihmetellään missä on kiekko. Kävikö jopa tolpassa siinä virittämässä tuuletusta, mutta liian aikaisin ei ole kiekko maalissa. 55 sekuntia Tapparalla ylivoimaa jäljellä.